Mä lähdin kävelylle, eli täällä on perjantai myöhäisiltapäivä. Ottakaas hetki, kun mä sanon hanskan käteen. No niin. Toi lonkka väsyy tästä kävelystä. Eli on sitä virheasentoa tossa. Mitähän mä täällä touhua, kun on toi polvi vielä vaiheessa. Niin en mene pitkälle, lähdin tänne päin vähän niin kuin kohti Vammalaa käveleen tätä meidän kylän raittia, kun tässä on sulaa. Tonne kävelytielle mä en nyt mene, että tuolta käännytään isolle tielle tuolta kauempaa. Nyt menen tästä takaspäin. Oli pakko lähteä, mua iski niin kauhea ahdistus taas. Vaikka mä oon nyt kokonaisen tarvittavan ottanut puolikkaan ja myöhemmin toisen puolikkaan silloin kun tulin viemästä noita kierrätettäviä, niin nappasin sen toisen puolikkaan. Ja jos mä puuhaan kotona jotain, niin se ahdistus vyöryy päälle. Ja kun mä katon video, niin se pysyy niinku taustalla. Mut nyt oli niinku semmonen, että en mä pysty kattoo videokaan, että itku tulee ja paha olo. Ja varmaan jotenkin yritän tässä järkeillä, että johtuu myös siitä, että on ollut se flunssa. Ja on ollut niinku fyysinen jaksaminen kans sitten kovilla, mutta tuossa itkua väänsin, kun pistin kenkiä jalkaan, että mä vihaan tätä mun päätä. Mä niin antaisin mielelläni tämän pois. Ja kun tietää, että tää ei tule koskaan loppuun edes. Että tää on mulla lopun elämää, tää masennus, niin vau. Se on hienoa. Oho. Toivottavasti toi tuuli ei hirveesti ota. Mulla on kyllä toi hanska siinä. Nää ihanat muumikäsineet. Nää on palvellut koko tän talven ja ovat hyvässä kunnossa. Ihanat. Voi sanoa, että masentaa tää masennus. Ei, mut on niinku jotenkin semmonen, kun tietää mitä se elämä on muuten ollut, että miten on muuten jaksanut aikanaan ja näin, niin sit se niinku korostuu, kun on tämmösiä oloja, että miksi näin vaikeeta. Mutta nämä olot on vaan sitten itkettävä ulos ja mulla tuli niin voimakas tarve lähteä käveleen. Et niinku haukkaan happea, vaikka täällä on nyt kylmä tuuli, mutta raitista ilmaa on pakko saada ja jotenkin ajatuksia selkeämmiksi ja rauhoittaa niinku itteä sillä, että tää on tätä ja mä tiedän sen ja se on vaan kestettävä. Nämä olot on näitä. Eikä näitä pysty aina selittämään, miksi ne tulee näin voimakkaina. Ja vähän pelottaa nyt sitten sekin, että onks tää nyt niinku sitä, että kun valo on paljon lisääntynyt, että tuleeko nyt sitten tänä keväänä masennus syvempänä päälle. Mutta eipä sen kanssa sitten mitään. Ne on vaan kestettävä nämä olot, mutta kyllä nämä pois antais mielellä. Ja jotenkin niinku sanon nyt niinku sillain niin sanotusti ilkeesti, että toivoisin, että ne naljailijat ja semmoset, jotka ajattelee, että tässä vaan hiihdellään huvikseen ja ei käydä töissä, että tää on vaan tämmöstä laiskottelua, niin kyllä soisin niille nää olot, niin ainakin hetkeksi aikaa, että ne tajuaisi, että
mitä se voi olla ihmisellä, kun haluaisi, että olisi normaali, mutta kun ei ole. Mutta se siitä, näiden kanssa on nyt vaan pärjättävä. Vaikka tekisi kuvaannollisesti mieli lyödä päätä seinään, mutta ei auta. Kello on 5. Mä menen varmaan aikaisin nukkuu, saa nähdä. On semmonen olo, että josko se unimaailma helpottas. On semmonen hirveän levoton olo. Kotona mietin, että saunaan. En minä halua yksin sinne nyt. Ja niin kuin ajattelee kaikkea, että mitä voisi tehdä. Just niin kuin tuijottaa noita aivottomana noita YouTube-videoita. Jotenkaan ei ole niin kuin väliä, että muistaako niistä huomenna mitään, kun se on semmoista kevyttä. Mutta no, tää on tätä. Mä menen tuolta postilaatikoiden kautta. Ei meille kyllä mitään postia tullut, mutta siis sieltä on helpompi mennä kotiin, kun tossa on tommonen luiska tonne. Mä tiedän, onko se ikinä ollut autotalli, mutta siellä on semmoinen varasto tuossa päädyssä. Se on siinä luiskan lähellä. On niin kuin, no, toinen ovi on sitten sinne meidän pyöräsuojaan. Niin on tosi liukasta. Tästä pääsee paremmin. Mutta on niin jotenkin semmoinen. Mä oon nyt tänään 2 kertaa laatikon kattonut. Ja mun jälkiä täällä vaan onkin. Ei oo tullut sittenkään mitään. En mä tiedä, ei tänään varmaan jaettu postia. En tiedä, eikä sen nyt on niin väliäkään. Kunhan nyt katoin. Saatte nyt katsella meitin maisemia. Tuolta noi kaatu muutaman koivun tuolla niinku ton toi valkoinen tuolla missä kohtaa tuoi on vanha meijeri, niin ton ojan tuolta meijerin puolelta on muutama iso koivu kaadettu. Meidän puolella on tässä ja naapurin puolella vielä, mutta ne kaatu sieltä puita, en tiedä miksi halusivat kaataa samakassa. Mut tosiaan ne meidän piha. Tää on onneksi, kun täällä on satanut tai sitten on tämmöstä märkää, minä tiedä onko tullut vettä, niin tää jäätikkö on vähän mennyt pehmeämmäksi, niin tästä pystyy liikkuu. Näin. Mut mä painan paussia, kun mä menen kotiin. Kiitos, kun olit mukana ja kuuntelit. Moikka. Ihanaa maanantaita. Lauantaita. Sulla on siellä sunnuntai, mulla vielä lauantai ja mun olo on niin paljon parempi. Huh. Siis eilen tosiaan aivan sinne nukkumaan menoaikaan asti. Ei niinku mitään toivetta siitä, että olo paranisi. Se oikeastaan niin kuin paheni siinä, että ei videoita jaksa katsoa, hypin videosta toiseen, en jaksa katsoa tätä loppuun, en jaksa tuota. Ja oli semmoinen surkea olo. Menin sitten nukkuun ja koska mulla oli siellä pohjalla sitä tarvittavaa, niin uni tuli kyllä ihan kivasti. Eli se vaikutti mukavasti siellä. Sain nukuttua ja nyt on paljon seesteisempi olo ja on tuossa heilunut ja huomannut, että ei nouse se semmoinen ikävä nyt enää. Saa nähdä sitä, tuleeko myöhemmin. Eilen tuossa yritin puuhailla, otin kuivaimella, vetelin näitä lattiaosia. Eli sain koirankarvoja ja murusia, mitä oli, niin kasoille.
Ja mulla on tuo semmoinen käsikäyttöinen, eli pieni käsirikkalapio ja harja. Ja niillä mä sitten keräsin ne kasat ja roskiin. Eli oikasin vähän siivoamisessa, mutta olen tyytyväinen. Sain niinku tuosta lattiaosasta nyt koirankarvoja ja pölyä pois ja roskia. Niin täällä on vähän paremman näköistä nyt. Eli tiedän kyllä, että matoissa on imuroitavaa ja näin, ja leviää tietysti matoista vie karvaa ja muuta, mutta ei haittaa. Tosi näppärä toi tuommoinen käsirikkalapio tohon hommaan. Yritän nyt vastaisuudessakin muistaa sen, että mä voin sitä käyttää, jos tuntuu niin kuin, että ei jaksa imuroida, niin vedellä noi lattiaosat ja näin. Äsken otin tämän itse tehdyn plötkötyynyn, joku lapsi tehnyt tämän, niin tämä oli aika plötkö. Tämä oli tosi hyvin ommeltu täältä koneella kiinni, mutta mä avasin sitten ja tuolla kun Emmalta tuli sitä, joskus täytettiin se joku Laurin tekemä pehmolelu, niin Emmalta tuli sitä tyynyn täytettä, niin mä pistin ne loput tähän. Nyt tämä on mun kainalotyyny, jota on kiva pitää kainalossa. Täällä on joku vahingossa vähän pudottanut mehujäätä tänne. Katsotaan, saanko mä sen pyllypyyhkeellä pois, koska tää on muuten vielä ihan sillain, että ei tarttis pestä. Ja jos ei tää nyt lähde pyllypyyhkeellä, niin ei voi mitään. Mutta tää on muumia, tämäkin tyyhne, muumikangasta. Kyllä tästä vähän lähtee tätä. On tosiaan paljon parempi olo. Olen kyllä niin tyytyväinen, että nyt on. Mutta mä en tiedä, miksi se iski eilen niin rankkana. Että oliko se, että kun oli sitä flunssaa takana. Ja mä en tiedä. Vai onko se niin, että nyt toi valoisuus tekee että se muutenkin nostaa masennusta pintaan. Että hei, mä saan melkein koko tahran pois. Niin, tää on. Tässä oli punainen läikkä, eipä oo enää. Mielestäni sain se, jos siitä nyt jäi vähän, niin maailma ei kaadu siihen. Näin se menee. Joo, mitäs mä tänään nyt sit meinaan tehdä? Mua ei yhtään kutsu ulkoilma nyt. En tiedä meenkö, en välttämättä. Mutta en aio ottaa mitään pakollista tehtävää itselle tänään. Aion vaan olla. Mä luulen, että on yöpaitapäivä. Ja nyt vaan ladataan niitä akkuja, että jaksetaan. Mä tein eilen, mulla on tommosia rasioita, jotka voi lähettää, postitusrasioita, joita voi lähettää, semmoisia litteitä, että tulee postiluukustakin. Mulla on niitä muutama ja mä niitä koristelin eilen. Laitoin koristepaperia ja sisäskartelin niiden ulkonäköä. Kun on kivampi semmoinen lähettää semmoinen koristeltu. Ja mä oon jotain niissä saanut, niin silläkin kun niistä on revitty ne tarrat pois, niin on kivamman näköiset. Ja niitä askartelin eilen tossa. Oli semmoista aivotonta puuhaa. Onks mä tänne tehnyt jotain? Tänne mä oon saanut läiskittyä tarroja tänne kalenteriin. Mut ei oikeastaan niinku mitään ihmeellisempää tänne loppuvuoden kalenteriin muutama tarra. Ja nämä muotoutuu sitten, kun niitä sinne päästään ja aletaan käyttää. Niin. Mutta vähän on jotain tämmöistä yrittänyt, missä ei tarvi hirveästi miettiä ja tulee tavallaan niinku hyvä mieli just noista tarroistakin. Et vähän sitä sisäistä hymyä yritän herätellä tää on vähän tämmöstä nyt tää Tarjan
Tarjan tota elämä, että nyt täytyy vaan taas rauhoittua ja. Koska toi eilinen ahdistus, niin kun se on, kun siinä on toi maailman teippirulla, mun täytyy toi yksi juttu teipata kunnolla, niin tota, kun siinä on toi masennus tosiaan niin kun pohjalla, niin se on niin ärsyttävä ja ällöttävä ja ei se nyt, mä en tiedä ällöttävä, mutta mä en löydä sanaa. Se on niin... Niin erilaista kuin se semmoinen normaali ikävä ja semmoinen, että kun toi on niin semmoista niin sanotusti lohdutonta, kun se lyö päälle. Ja sitten kun se lyö niin kuin sen semmoisen, että sitten se, siinä on päällä vaan se ahdistava olo loppujen lopuksi. Että tota, se vaan niin kuin ahdistaa hirveästi, niin no... Ne, jotka on kokenut, niin tietää. Ja oli, joku teistä sanoi, että on ollut tosi alavireinen viikko. Ja otan kyllä osaa siihen tuskaan, että se on ihan hirveetä, joo, se kun tota, se olo on, eikä tiedä mistä se tulee. Ja sitten kun yrittää sitä niin kuin helpottaa sitä oloa, koska se on niin semmoinen kokonaisvaltainen. Ja semmoinen, sitten kun se lyö vielä itkun päälle, niin se on ihan hirveetä. Koska se, sitten kun sen itkun antaa tulla, niin välillä se on niin, kuin niin semmoista melkein huutoitkua. Ja sitten mulla sekoittuu siihen se semmoinen kiukku, että mä vihaan mun päätä, miksi tää tekee tätä. Mutta tää on tämmöistä... Ollaan ollut sitten tyyntä myrskyn edellä, koska ei mulla aikoihin ollut niin kuin näin pahoja, että tota, nyt sitä sitten oli. Mutta tänään on kyllä niin ihana olo. Nämä on ihania nämä mun töyhtöt. Mä en niitä täällä kotona nyt rupea laittamaan pinneillä. Mutta mä oon niin onnellinen, että mun hiukset kasvaa. Jes, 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 kasvakaa. Lapsoset päässä. Mut hei, palataan. Mun puheet on ihan höpönpöpöä. 4 tuntia sitä onnea sitten kesti. Mä tota, nousin tossa hetki sitten, että mä alan tekemään. Mä teen itselleni makkarapastasalaatin. Ja nyt mä teen sillain, että silppuan sitä kurkkua aina tohon mun annokseen. Mä pysyy freesimpänä. Jouduin ottaa puolikkaan tarvittavan, koska olo. Ja nyt se vertaisesti jotenkin sisunnuin tai jotain, että nyt mä menin pistämään pyykkikoneen päälle, siellä on 60, se pesä sen 2 tuntia vartin. Pistin kiukaan päälle, se lämpiää tunnin. Jos antaa olla noin 2 tuntia, niin se on 10 astetta lämpimämpi. Sinne täytyy saada ne uudet kivet. Mutta tota, meen tuossa vähän ennen kuin pyykit on valmiit, että ne tulee valmiiksi siinä sitten, kun mä saunan. Ennen saunaa mä laitan tämän Love A, eli Anne Kukkohovin tämmöisen Black Mask Clarifying and Brightening Facial Mask, eli tää kirkastaa. Puhdistaa. Mä laitan tän kasvoille. Pesen sen tuolla pois. Sitten mulla on body scrubia vielä jäljellä. Se tehdään taas tänään. Tää on rento, ihana mustikka body scrub, eli vartalokuorinta, aivan ihana. Sitten mulla on rento saunahunajaa jäljellä. Tääkin on mustikka, mutta enemmän niin kuin tuoksuu sille hunajalle tai silleen. Tätä laitan sitten iholle. Tarkoitus olisi seivata kintut. Nyt on seiveri mukana. Se on ollut tossa mukana, mutta ei ole tullut noita lasten kanssa, kun on touhuttu, niin ei ole tullut seivattua. Sitten mulla on hammasharja ja tahna mukana. Pestään hampaat sielläkin.
Ja mä oon tuolla Iidavarkilla pessyn nyt hiuksia, niin mä ajattelin, että mä otan välillä nyt tämän Puhdas Plus Beauty Kollageeni ja biotiini tuuheuttava sampo. Sekin on tuuheuttava. Ja sitten tuuheuttava hoitoaine. On tosi ihania. Mä oon saanut nääkin. Mä oon saanut siis kaikki, mitä mä nyt esittelin. Niin mä otan nää nyt mun hiusten hoitoon. Ja mä... voi olla, että en pese, vaan laitan vaan hoitoaineen ja annan sen olla kauan. Mä en ota nyt naamioa. Sitten mulla on suihkukielinä, on suihkuvaahtona. Tää alkaa olemaan niin kuin pian tyhjä. Mutta tämmönen ihana Lidlissä myytävä sienmerkki. Nää on siis aivan ihania nää suihkuvaahdot, suosittelen. Sitä kun otat kämmenelle, se näyttää niin kuin tosi semmoiselta, kun se on geelimäinen, että jaha, riittääks tää. Sit kun sä alat sitä laittaa, niin se riittää tosi pitkälle. Ja mukana mulla on sitten pesukukka. Tää, josta meni nauha tämmöiseksi koppuraksi, mutta ei haittaa. Niin tällä pesasen sitten. Ja sit otin ton jalkoja ajattelin kuoria, taikka raspata jalkapohjia, niin tommonen. Ja sit mulla on tää ihana pikku ämpäri, on niinku ämpärinä, kun mä vien ne. Mulla on aika paska olo. Niinku koko ajan joutuu pakottamaan itteensä nyt tekeen. Eli se eilinen nyt nousee tuolta ihan väkisi. Johan tässä olikin sitä riemua. Nyt ei mitään, mä yritän tässä nyt selvitä. Mä tulostin tuossa vuoden 25, koska mä oon vuoden 24... Niin, koska se on ensi vuosi, joo. Mulla on 25 puoli vuotta tässä isossa kalenterissa vielä, niin kuin kesäkuun puoleen väliin. Mä laitoin tänne taakse 25 tuommoisen koko kalenterin. Ja sit mä tein päätöksen, että tämä ihana Phoenix-lintu-kirja, jossa on tämmösiä, nää on siis ihan oikeita tämmösiä rhinestones, niin leikkitimantteja, ja tää on osittain, tää on koho, tää lintu. Tää on mun 25 vuoden, ensi vuoden, loppuvuoden kalenteri. Ankkoja. Ja sinne, sit tännekin vuoden 25 kalenteri. Ja sitten 25 vuoden loppuvuosi menee sillä, että mulla on koko sivu yhdelle päivälle. Mä laskin, että tässä on, olikohan tässä noin 180 sivua. Ja yhteensä niin sivuja. Ja 170 tarvin suunnilleen, niin tästä jääkin sitten vielä tuonne taakse ylimääräistä. Mutta tämä tulee olemaan sitten, ensi vuoden, loppuvuoden kalenteri. Ja tätä sitten koristelen jossain vaiheessa. Mutta tämä on todella ihana ja nyt tuli otettua käyttöön. Ja mikä on hyvä, täällä on tämä nauha, eli pystyt laittamaan sen kuluvan päivän merkkaan tuolla. Tämmösiä mä oon tehnyt tossa vielä, kun ei ollut mitään hämminkiä. Nyt yritän vaan tässä saada aikaa kuluun, kunnes kuluu sen verran, että tonne kannattaisi mennä tonne saunalle. Että mä tiedän, että mulla kuluu aika sinne 16:30 asti, että mä saan ne pyykit samalla pois. Ja sitten katsotaan, mitä sen jälkeen tehdään. Tää on tosi kurjaa. Mä oon nyt tulostellut noita mun Ouran kuvakaappauksia tonne Kelaa varten, muutoksenhakulautakuntaa varten, missä näkyy just noin mun unet, milloin on ollut remissä heittoa, milloin syväuni. Syväuni on melkein joka yö liian vähän. Ja sitten noita tuntimääriä, mitä on ollut. Ja yritän niitä nyt sinne sitten laittaa heille menee.
että he näkisivät, että kyllä tämä oikeasti on tämmöistä. Sitä tein tuossa puuhastelin ja kaikki puuhastelut oli ennen kuin tämä alkoi. Tuossa kun nousin tuonne keittiöön ja aloin pistää kattilaan vettä ja näin, niin sitten huomasin, että no nyt se sieltä puskee taas ja ei, mä en tajua, että tämä puskee tosi lujaa. Mutta mä rupean syömään tätä salaattia ja koitan koota itteni. Kyllä tämä elämä voittaa, mä tiedän sen ja mä pelkään, että tämä on huomennakin tämä olo. Mutta mä toivon, että ei oo. Kiitos kun oot siellä. Palataan vielä. Kyllä, täällä on naamio. Nenäkin on maalattu koko ihan loppuun asti. Tässä odottelen, että se kuivuu ja sitten mennään saunaan. Tästä tehdään hyvä ilta väkisi. Terkut saunasta. Olo ei ole yhtään parempi. Oikeastaan pahensiko, kun siellä vaan, niin kun, vaikka yritin tehdä, hoitaa itteni, siellä pyöri mielessä vaan, että juu, pistettiin, kuorittiin vartalokuorinnalla likkojen kanssa ja laitettiin saunahunaa ja sitä laitoin ja istuin löylyssä ja mietin, että siellä pitäisi olla mulla pieniä kavereita. Ja kun tää on niinku semmoista yliikävää. Tää on niin paskaa. En tiedä. Mutta pakotan nyt itteni vaan niinku toimii. Mä laitoin ennen saunaa vielä ennen lähtöä, niin huuliin reilusti huulirasvaa. Ja sokeria. Ja hieroin sitten huulia siinä yhteen jossain vaiheessa ja kuorin siis huulet samalla. Hyvä kuorinta toi sokeri. Täytyy ruveta noitten lapsostenkin kanssa sitä. Kun meillä on se huulikuorinta loppu, niin siis toi on ihan yhtä hyvä toi sokeri. Niin täytyy sitä muistaa kanssa. Kans harjoittaa lasten kanssa ja seerumin pistin tossa nyt ja tehdään nyt tää iltahoito. Laitoin vaan hoitoainetta ja koko sen ajan kun olin niin pidin sen ja huuhtoin sit ihan lopuksi pois. Pyykit peseytyi just siinä kun mä olin ite niin kun kaiken saanut tehtyä noin mitä piti, että et seivasin jalat ja kainalot ja kerkisin löylyttelee ja et kaikki niin kuin noin mitä pitikin. Niin. Yksi pefletti sinne jäi nyt patterille kuivumaan, kun niitä on ihan turha tänne kantaa, kun se pesukone on siellä ja patteri pesukoneen takana, niin sinne laitoin, pesen sen sitten, kun on semmoinen hetki. Mä laitan nyt tätä ihanaa ruusuvesisuihketta tähän väliin. Tätähän voi laittaa mihin väliin tahansa, mutta tää on ihanaa. Pesin nyt sitten, kun mulla on siellä se semmonen ammattikäyttöinen saunanpesuaine, joka on melkein loppu. Meillä oli täällä semmonen siivousliike, joka myi sit myös noita ammattikäyttöpesuaineita. Nyt mun täytyy seuraavan kerran katsoa ihan tuolta kaupasta. Jos tänne vielä katson, niin kaupasta sitten saunanpesuainetta. Toi vuokraisenta kyllä niinku korvaa ne, että en mä niitä itse joudu ostaa. Niin mä otin nyt sillain, että mä en nyt minkään veden kanssa lutranut, vaan mä sitä pesuainetta sinne lauteitten alle yritin. Siis meillä on niin tyhmät lauteet, niin kuin kolmitasoiset. Ja ne on koko seinän levyset. Ja ne ei käänny, ei mitään. Siellä ei ole jalkatukia eikä mitään. Et se on semmoinen teatteri.
niin sinne yritin sitten jokaisen ton istuinosan alle niin kuin sitä pesuainetta suihkia vähän pullosta, eli ihan kunnolla sinne, koska sinne on niin hankala päästä peseen, niin ja nyt kun olin itsekseni, niin ajattelin, että no nyt tulipas otettua paljon yövoidetta, oi kuulkaa. Nyt saa laittaa sitten kyynärpäät ja kaikki tätä. Niin sinne pesuainetta, siis lattia oli tietysti märkä, mä olin jo saunan kastellut ja huhtellut ja takaisin niin huhtanut. Ja sitten otin harjan, lattiaharja, meillä on siellä lattiaharja ihan siis niin kuin vakituiseen ja sitten hieroin sieltä, miten ylsin sinne perälle korkeimman alta, mutta kun siellä on sitten, että sinne jää vähän niin kuin tämmöinen tila kummastakin päästä, niin ei pysty kunnolla meneen sinne harjalla, mutta venkslailin siinä, hieroin harjalla, seuraavan alta sain jotenkuten hierottua ja sitten viimeisimmän alta tosiaan, kun kumartui ja henkutti. Ja sitten tuntui, että tuolla letkulla ei, niin kuin, sit ei tule sitä vettä tarpeeksi, että sieltä tulisi kaikki, niin kuin, mitä siellä on. Kiuaskiven palasia ja sitten jotain hiusta oli pikkusen ja ihan jotain semmoista, minä en tiedä mitä roskaa. Ei kauheasti kuitenkaan, niin otin sitten, ajattelin, että mä nyt sitä lämmintä vettä siinä tuhlailen, niin otin kylmää vettä aina ämpäriin ja sitten hulautin sen alimman lauteen päätä kohti. Ja sillain sain siitä sen lauteen alta tuleen sitä mähmää pois sieltä ja roskaa, niin aika hyvin onnistui. Ja siis pientä kiveä paljon, että siinä oli huuhtelemista, että sai sen, kun sitä on sitten kulkeutunut sinne lauteitten allekin, kun on kiuaskivet alkaa mureneen. Ja isommat palat, mitä siinä oli, niin meni tietysti roskiin, mitä kerkisin siinä poimiin. Että. Mutta tuli nyt olen tyytyväinen, että sain sieltä lauteitten alta nyt hinkuteltua. Josko se sitten raikastaisi muutenkin sitä saunaa ja semmoista tein. En kauan, mä en huomannut sinne juomaa ottaa, joten voisin, ahaa, mulla on tyhjä muki. Täytyy mennä ottaa juotavaa. Noin. Nyt tarvii vielä sitten muuten noin jalat rassata kanssa. Muistin tässä. Voisin ottaa oikein tommoset paksut lämpimät sukat taas tähän käyttöön. Nyt voi pistää ton kellon käteen. Tää on muuten ihana tää älykello, kun siihen on niin helppo napauttaa se, että kun oot juonut 2,5 desiä vettä. Tai siis mä en juo pelkästään vettä, mulla on monesti just se pore. Mä pistän ihan kaikki nesteet, mitä mulla on, että mun tulee juotua, niin mä kirjaan kaikki nesteet niin kuin sillä, että aina lisään 2,5 desiä. Se on mulle hyvä. Muistuttaa mua nyt niin kuin nesteistä, että yleensäkin menee nesteitä. Tuossa oli taas niin surkea olo ja kurja, siis semmoinen huomaa, että nyt olinko vähän liian kauan löylyssä tai johtuko just siitä, että ei ollut sitä juomaa siellä mukana, ei mun ollut janokaa, mutta olisi pitänyt olla juomaa mukana, että jois väkisi, niin oli vähän semmoinen olo tuossa ovella, että huh. Mutta sitten ajattelin, että ei, että nyt mä katson, kun mä mietin sitä jo tossa, että kun mun oven lukko on semmoinen jännä, että mä en saa avainta pois, ellei mä sisäpuolen salpaa väännä ja sitten renkuta sitä, niin mä saan sitten avaimen lukosta pois. Ja otin nyt sitten jotain tuommoista suihketta, mitä saranoihin ja muihin laitetaan, niin mä suihkuttelin sinne kieleen, koska toi ovi on ollut hirveän raskas laittaa kiinni, että se aina kolahtaa tosi lujaa.
kun se laittaa kiinni, että se ei meinaa mennä kiinni. Nyt se kieli toimii. Ja tota, sinne suihkuttelin ja kyllä mä sinne lukkoonkin yritin suihkutella. En saanut sitä kyllä nyt toimimaan sillä tavalla, kun olisin halunnut. Että se varmaan jatkuu se samanlainen renkkaaminen, mutta ovi menee ainakin pehmeämmin kiinni. Ja sitten toi naapuri huuteli tuolta, että onks mun pyykit jo siis niinku, että sainko mä pyykit pestyä, oli käynyt siellä. Mä huomasin, että joku on käynyt, mutta ei ollut käynyt suihkussa, katsoin vaan, että joku on käynyt täällä. Niin huuteli, kun mä renkkasin tota ovea ja voitelin samalla niitä sen saranoita siinä, niin että saitko sä pyykit pestyä, mä sitten juu, ja siellä on sauna päällä, että tota, et siellä ei ole kauaa sitä lämpöä. Aina jätän pikkusen aikaa totta kai lämpöä, että kuivattaa löylyhuoneen ja pesuhuoneen. Niin tota, sanoin, että me laittaa lisää lämpöä sinne, että jos meet saunaankin, niin sen verta vaihdettiin siinä kuulumisia. Siellä ei nyt juopotella tällä hetkellä, niin on, tota, on ihan kiva jutella silloin. Silloin hänen kanssaan, naapurin kanssa. Me käytiinkin tuossa keskiviikkona siellä. Emman kanssa, kun Laurilta jäi se pleikkarin virtajohto kotiin, niin me käytiin kysyyn, että olisiko Kimmolla ollut johto. Ja Kimmo etti kyllä kovasti, mutta ei ollut semmoista. Mutta tota, et sillain on hyvät välit meillä tuossa kyllä, että kuka sitä nyt juopuneisten juttuja jaksaakaan, siis niin kuin silloin kun ne juo, niin ei jaksakaan, mutta, tota, mutta nyt aina silloin kun on selvinpäin tai vähemmän humalassa, niin on ihan kiva vaihtaa pari sanaa. Mutta ei mitään. Ihan tuli hyvä mieli nyt, että kun pistin sen saunankin siinä lämpiään, että pääsee nyt naapurikin. Voi vitsi, mä ajelin näitä mun sääriä, mutta oliko se terä sitten niin huono? Mä kyllä heitin terän roskiin. Mulla on meinaan täällä ihan huomaan, että mulla on karvoja. Mulla oli siis semmosia puolisenttisiä. Eli mä rupeen nyt seivailemaan. Noniin. Ei ollut jäänyt pitkää soiroa ja mä heitin tonkin seiverin nyt roskiin. Roskiin, kun se on tuo ollut jo sen aikaa, että en otanut sitä riskiä, että seuraavalla kerralla seivaa ja on sekin tylsä. Hammasharja heitin roskiin saunalla. Oli sen verta harotti. Nyt vein tuolta kaapista yhden harjan suihkukoppiin. Sieltä katon aina noita. Mulla on tosiaan suihkukopissa harja, hammasharja ja tahna. Et tulee siinä suihkussa ollessa pestyä hampaat. Ja yritän tonne saunaa muistaa ottaa. Ja sama noille muksuille yritän aina, niin kun, että hei, otetaas hammasharjat saunaa ja pestää siellä jossain vaiheessa hampaat. Ja et tulee niin kun, niitä pestyä. Se on vähän semmoista, mä muistan lapsena itsekin, niin eipä sitä silloin ymmärtänyt, kuin tärkeetä se on. Joo. Nyt mulla onkin muistaakseni huhtikuun lopulla seuraava, just niin kuin semmoinen sopivan pitkä aika leikkauksesta. Että pitäisi olla ihan turvallista sitten. Mulla on tuo, puhuttiin, mä oon sitä sanonutkin lääkärin kanssa, että hampilääkärin kanssa, että otettaisiin noi, pois noi alaviisauden hampaat, vaikka ne on ehjät, kun mulla on täällä alhaalla ikenet paennut ja siis että on vähemmän bakteerikantaa, siis kun on vähemmän hampaita, niin on vähemmän paikkoja bakteereille, sitä oli niin kuin kyse. Ja noi on hankalat pestä noi viimeisimmät hampaat tuolta. Ylhäällä mulla ei ole enää viisauden hampaita, mutta tosiaan, että olisi tarkoitus noi ottaa ja katsotaan, miten muuten suu jakselee toivottavasti hyvin. Mitäs mulla on tässä? Mä kattelin sitä Pirkanmaan osuuskaupan äänestysjuttua ja
Se onkin vasta maanantaista alkaen. Mä olin jo menossa sinne. Mä kävin siellä sivuilla tuossa jo eilen, kun mä olin yksin. Ajattelin, että nyt mä katon. Niin se on maanantaina vasta. Ja sen hoidan sitten yli huomenna. Oho. Mä tein tuossa maaliskuun kortteja. Mulla ei ole nyt ihan joka kuukausi mennyt kortteja noille lapsille ja lapsenlapsille, mutta nyt tein maaliskuun kortit. Ja anteeksi, kun täällä pistän kameran eteen kättä. Pistän ne meneen sitten jossain vaiheessa, kun on otos liikun ja on postimerkki Rahee. 2.30 se toistaiseksi taitaa vielä olla. Niin pistän niitä meneen. Emman porukalle menee tämmönen kuori. Ja sitten on nippu kuoria. Tässä on noi Eetun Tenaville. Tähän voisi kyllä jonkun tarran varmaan vielä lisätä, mutta... Ja sitten on muutama postiin lähtevä kortti. Mulla alkaa niin noi kortit olemaan vähissä, että niitä täytyisi nyt niinku ruveta mettästeleen. Mulla on tämmönen nippu näitä unitietoja. Alkaen joulukuun 4. päivä. Sinne Kelan suuntaan ja sinne, että menisikö läpi. Joo, tämmöisiä pikkurasioita mulla tosiaan on niin kuin valkoista ja ruskeita, että on saanut jotain postia tämmöisillä ja nämä on tosi kiva käyttää uudelleen. Ja sit mä koristelin yhden kuplakuoren. Ne odottaa lähtöä. Canonille on lähdössä noita tyhjiä mustekasetteja, mutta kun mä en ole menossa vielä sinne postille asti. Mun ne täytyy viedä postiin, kun postin laatikkoon, keltaiseen laatikkoon, ei mahdu. Sitten mulla on tämmönen ihana, mä näytän ton kissaklemmari. Tää on niinku se, mikä lähtee sitten virallisesti. Siihenkin täytyy ostaa kirjekuori, ellei mulla on jossain tuo jotain isompaa. En ole varma. Ei taida olla. Ei kun on mulla muuten täällä, mutta kun mä menin koristelemaan näitä. Kyllä tän silti voi sinne lähettää. Voihan tän silti lähettää. Toi on käytetty, mutta toinen ei mun mielestä oo. Ei oo. Mä aion sen tämmöses kuoressa aion sitten lähettää. Jep, näin tehdään. Joo, peitän täältä vaan noi koksatekstit pois tuolta takaa. Ja... Ei haittaa, semmoista se on. Se on tää elämä. Ihanaa, kun te ootte sieltä, mä saan puhua teille. Koska tää helpottaa nyt, kun mä höpöttelen ja mietin muuta. Mulla oli tossa vähän niinku semmonen olo... Ennen saunaa, että menisinkö pihalle kävelemään, mutta sitten se sauna niin kuin vei voiton, että saunaan. Mutta niin en mä kyllä tavallaan voisi mennä, ei mun ehkä kannata märällä päällä lähteä tonne, koska se ei ole hyvä idea mennä märillä hiuksilla. Pihalle kävelee. Niin. Mutta onpahan ainakin viety paperit ja metallit pois. Se on hyvä. Voi kun mä saisin sen uuden asunnon. Toisaalta mä niinku odotan, että ihanaa kun kevät tulee, niin mä pystyn täälläkin niinku lähteä liikkumaan. Mutta kun mä olen pakannut jo jotain, niin mä en haluaisi purkaa pois, että niinku venyy se muutto. Niin en haluaisi. No, katsotaan. Tää on tämmöstä.
Mutta hei, kiitos ihanat, kun olette ollut mukana mun lauantaissa. Tämä on ollut tämmöinen vähän niin kuin valituslauantai, mutta mä toivon, että te ette ota tätä valituksena, vaan semmoisena, että te olette mun ystäviä ja mä haluan teille puhua ja kertoa, että mun on paha olla. Koska ystäville kerrotaan, ja mä tiedän, että teitä on siellä monta, jotka tietää, miltä tää tuntuu, ja monta, jotka ei tiedä, miltä tää tuntuu, mutta on ihanan empaattisia ja haluaa ymmärtää ja tukea. Kiitos teille kaikille. Te olette ihania. Teitä on yli 1340, kohta 1350. Aivan huippua. Mä oon niin otettu ja onnellinen siitä, että te jaksatte mun kanavaa seurata. Oho. Huomenna mä en varmaan kuvaa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta me palataan. Te ootte aina siellä ja mä oon aina täällä. Moikka ihanat. Muistakaa, että te ootte oikeesti ihania. Kato peiliin ja kehu itse. Sinä oot hyvä. Ja ihana.